Hyvää huomenta. Kello on tossa 6 ja meillä on täällä mukavasti aikaa taas. Joo, tää on tää unirytmi aika perseestä nyt tällä hetkellä. Mä menin 12 aikaan päivällä nukkumaan ja mun piti nukkua varmaan puoli tuntia. Huomasin kas yllättäen, että puhelimini on mennyt tälleen. Eihän se voi soida. Siinä kohtaa, jos akku on irti, niin herätys ei voi soida. Nukuin sit 6 tuntia tossa ja nyt taas jaksas sitten valvoa tulevaan yön, että kyllä täällä pärjäilee. Kyllä. Mikäköhän ohjelma toi meinaa on? En tiedä kyllä sitten. Taas olisi mulla hommaakin vähän, mutta kun en jaksa millään ruveta tekemään, niin mä tuossa muutenkin viime yönä tein semmosen 4 tuntia tähän hommaan, että ei enää viittes tehdä, mutta pakko se on jossain kohtaa, ettei vaan tuu kiire. Mie pitäisikö lähteä kaverille käymään tossa jo silleesti. Mitenköhän paljon mua on pelottaa, mitenköhän paljon tuolla lunta tuolla pihalla meinaa. Silloin oli 5 settiä, kun mä tulin koulusta ja koko ajan. Mut silloin mä avasin muuten verhot. Mä menin nukkumaan 12 aikaa, mä laton kiinni. Se oli muuten hienoa. Oli päivän valoa, se antaa virkeyttä elämään. Toki tänään ei antanut millään tavalla. Huomenna on sitten Joensuun keikka ja 11 aikaa lähtee Joensuun aamulle ja silleen. Että sitten olisi loppuviikko ihan, tai huomennakin on vapaa, tai ei huomenna mitään koulu ollenkaan. Sen kun ihmetellään avua. Oho, jekka. Joo, taidaan lähteä syömään pinaattilettuja ja tästä näidikkäästi jatkamaan tiistai-iltaa. Onko tänään tiistai? On tänään tiistai. Tiistai-ilta. Ei viitti nukkumaan vielä kumminkaan ihan. Joo. No, jatketaan tästä. Morjes.